herro, tässä on mun serkku. Terve! Ja sä lähetti mulle vähän aikaa sitten tämmösen videon. Hei, näytä sun tanssit vaan. Mä oon monta kertaa sanonut, että sä haluaisit tehdä YouTubeen videoita. Joten mä ajattelin, että se olisi täydellinen sauma toteuttaa sen yksi unelma. Mä oon keksinyt kaksi biisiä, mutta se toinen oli ihan surkea, mutta vähän parempi. Mun nimi on Patrik ja tässä on Jere Julius, mun serkku. Ja tänään me tehdään Patelle biisi. Että oot tilannut vielä Jeren kanavaa. Äkkiä tilaamaan se. Millainen biisi me tehdään? Me tehdään hyvä biisi. Se kertoo tanssista. Siististä tanssista. Supripe. Supripe. Mitä oikein sulle? Entäs tää? Otetaanko tää? Joo. Se oli helppo. Niin. Kuuluuks tästä? Alo? Ei kuulu vielä. Mä luulen, että kuuluu. Hei, laittakaa kommentteihin, mitä Jere voisi tehdä suusauks biisiksi. Onko sun sanat jossain? No, on. Missä ne on? No, mun keuhkoissa. Sun keuhkoissa? Eikö siis kurkussa? Eli sä freestylaat? Häh? Kuulutko mua päähän? Ja tää? Joo. Noni. Oho, osuus. Kuuleeko sä sun äänen? Joo, kuulen. Tai, häh? En kuule. Eiku? Kyllä sä kuulet. Hei, näytä sun tanssiin vaan tyttöryttöön. Oota, mä unohdin. Osuun. Nyt tehdään semmoset. Oota, mä käyn vessas. Mä pelaan futesta ja ennen harrastin tanssia. Se oli niinku hauskaa ja sitten se oli joskus tylsää. Se oli niinku vaihtelevaa. Harrastakaa tanssia. Kokeilkaa edes kerran. Kaikkea tarvii kokeilla, jos sä haluat kokeilla. Niin. Vaikka pesistä. Vaikka pesistä. Niin, kaikilla on oma juttu. Niin. Yes sir! sä haluaisit oman YouTube-kanavan, eiks vaan? Joo. Onks sul tän videon jälkeen oma YouTube-kanava? Eiköhän. Eiköhän. Juke27. Jeres tulee paras artisti. Mennäänks kuvaan musavideoa? Joo. Otetaanko tää tästä pois? Hei, näytä sun tanssiin vaan tyttöryttöön. Mä tykkään sun tanssista tyttöryttöön. Sun jalat on ihan tuulessa tyttöryttöön. Hei, näytä sun tanssit tyttöryttöön. Mä en saa tanssia tyttöryttöön. No näytä parhaimmat tyttöryttöön. Ja mä en voi käsittää. No mä oon parhaimmat tyttöryttöön. Siis mitä ihmeet? Tää nyt vaan tyttöryttö. Hei, näytä sun tanssiin vaan tyttöryttö. Wu-Tang!